Remo täällä, ja pitihän sitä betasta nyt yksi gameplay-video ladata HUTin osalta, jossa mä menen divareihin vähän pelleilemään näillä synergioilla ja näillä pelaajilla, mitä tässä HUTissa nyt sitten on. Ei tällä tiimillä. Tää tiimi oli se, millä mä pelasin ekat noin 6 peliä, 7 peliä. Se oli nyt kone, mä heitin sen menemään, vaihoin sen näihin setteihin ja otin tilalle uuden 11 tonnin budjetilla tämmösen, jossa on Panari, Koivu, Zetterberg, Little, Stahl, Kogliao, Notorious, Vermet, Gaborik, Bjukstad, Horvat, Galchenyak, Turisin mä oon kyllä heittänyt pois jo tässä vaiheessa. Schattinger, Fowler, Hamilton, Lindholm, Niskanen, Marlö, joo, Marlöön pakkinen, koska no, nythän se on sitä markkinoinankin oikein, että sehän on mahdollista nykyään. Vaihoin sen Turisin tohon Aikeliin synergiasyistä. Kun tässä näkyy nämä erikoiskentällis, niin en mä nyt tiedä, se synergia, niin sitä nyt on tää ihan tarpeeksi tässä joukkueessa jo. Kun ton otti pois, niin lähti noin yksi jotain vajaa synergiat pois tuolta. Ja mulla on hyökkäävä pruskutraktori, pikakiituri, aloitusmestari ja sitten vielä kaksi joukkuesynergiaa pyörätyspeliä viivalta viivalle. Ja tommoselta se näytti, kun mä yritin selvittää, että keitä tähän jengiin pitäisi hankkia noita pelaajia, että saisi noin kaikki. Kattokaa, tuossa Horvattikin vielä 2 pistettä tuossa aloitusmestarissa. Että näin. Ja sitten mun tosi tuli semmonen mielikuva tästä, että miksi ne boostit ei näy suoraan näissä statseissa, näissä kaikissa statseissa. En tiedä, kun tulee niistä synergiasta boosteja. No, joka tapauksessa ei se nyt anneta haittaa tässä. Eli tämmöisen tiimin hankin. En hanki enää uutta, koska en nyt taikunut rahaa tuslata siihen, vaan ennemmin säästää back opening videoon tästä, kun avataan paketteja ihan hyödyttömästi, kun tässä tuli näitä yhden kortin settejä. Ja tää oli eka, minkä mä avasin tämän dubiskin. Ja tämän jälkeen, kun mä tajusin, miten tää homma toimii, niin siitähän sitten lähti. Joo, otettiin oikein pikakelauksella. Oli sitten Williams, Kreider, Ellis, Backlund, Ward, Sharp. No, se oli varmaan paras noista. Pötker, no niin. Trocheck, Pötker, 80 kunto, Niemi. Strollman on nykyään noin hyvä. Nelson ja Daily ja sit se loppui siihen, mutta heti seuraavasta tuli Ekman Larsson, heti kun mä olin päättänyt tän nauhoituksen, että no tässä betassa näitä hyviä kortteja tulee niin säällittävän helposti. Ja sillä tiimillä nyt peleile. Tästä tulee semmonen kuin Greenhead 05 vastaan, sillä on Brent Seabrook, mitä ihmettä, toisellakin vastustajalla tässä videossa oli Seabrook. No silloin Montrealin joukkue, että tästä näette nyt tässä mun vieraspaidan, se on tuttu vanha. Ja sitten tässä kun kamerakulma on mitä on, tässä en aio tuhlata pelikatkoja siihen, että vaihtaisin sen pelin alussa heti klassiseen, pitää säästää se aikalisän mahdollisuus siellä. Joten mä vaihdan sen vasta ekalla erätaululla käytännössä jokaisessa näistä matseista. Mutta tässä kun tuli sitten näitä pelejä pelailtua, kun tässä nyt näkyy, kun mä koitan just karvaa kiekon tuossa noin, no arvaattakos mihin se sitten johtaa. No, mitä jos Vantaimer maaliin? Vantaimerit on tänäkin vuonna taas muodissa. Ehkä vielä vähän enemmän kuin viime vuonnakin, koska niitä maalivahteja on tehty vähän semmosiksi, että ne näyttää holtittomilta. Ne näyttää semmosilta, että ne ei oikein tiedä mitä ne on tekemässä. Tosi ne näyttää realistisemmilta ja sitten ekalla erätauolla tästä näyttöasetukset kuntoon ja netti näyttää hyvältä. Ei siinä mitään ja nyt näyttääkin taas vanhalta tutulta. Niin sanotusti tää klassinen kuvakulma. Siihen mä oon tottunut ja heti kun tulee klassinen kuvakulma peli, niin heti alkaa peli luistaa, pääsee läpi ja joo siitä 5 minuuttia pelattu toista erää. Ja pitää näitä paikkoja kaavailla sitten molemmista päistä, kun tässä se lähtee pyörittää nyt sitten. Ja se heitteli noita lämäreitä aika koko ajan sinne maaliin, mutta kun ne vaan pomppi koko ajan, mä en tiedä mikä siinä oli. Mut sitten tulee, kuulkaas, highlight reel goal, oisko sitten taas sieltä ja peli on mitäs, 2-0. Melkein pelin puolivälissä. Oi, että taas valvonut liian pitkään tässä, nyt alkaa jo ääni vähän menemään, särröilemään. Mutta kyllä se vaan fakta on se tässä, että kun sitä kiekkoa tarpeeksi heittelee, niin jossain vaiheessa menee sisään. Ei vielä mennyt tässä, kun toisen erän loppuhetket. Siis ei mihinkään. Ja tokan erän jälkeen näyttää, että mä oon lievästi vienyt. No, hyökkäysalajassa en muuten kylläkään. Ja tosta mikä torjunta, selostaja sanoo taas, what a save, ja taas toi mun ihme Jones vaan heittäytyy siellä joka paikka. Ja tässä erän puolivälissä mä vedin pitkän, siitä aika lisä.
tämän takia. Tuossa saisi olla sen ainoita hyviä paikkoja tuossa kolmannessa erässä. Kun se vaan jakso heittellä kiekkoa maaliin, niin lopulta se meni sinne. Eihän se tossa edes tarvinnut tehdä mitään, kun botti ohjas sen korkealla, no puoli korkealla sisään. Vikalla minuutilla jo, ja mulla on yhä se sitkeä 2-1 johto. Ja tässä vikalla minuutilla sai yllättävän paljon lopulta paikkoja, mutta eiköhän mä nyt lopulta nyt hoida tän tästä. Vähän kärsivällisesti avataan ekaksi peliä, ja sieltä tulee Cogliano. Kulmiin, oisko Kulmiin taas? Ei se saanut kiekkoa multa pois, ja siinä on 3-1. Ja itse asiassa näihin lukemiin tää peli myöskin päättyy. Vai 4 maalia? Yllättävää. Ysidivarissa niin huomasin, että vastukset koveni saman tien, koska loppujen lopuksi niin vähällä osalla kaikista, niin kuin, jotka vertaa siihen, että kun pelas 16 ja tulee tänne, niin niitä on niin pieni määrä, että jo ysidivarissa on kovatasoisia pelaajia tässä vaiheessa. Okei, peli numero 2. Mount Weberestä. Tuo on joku pun, tuo nimi. Olin erittäin huvittunut tuosta. Vaikka se kai ymmärrettävästi on ehkäpä jopa suomalainen. Hesse 89 oli Datsyk siellä ja jotain muutakin jäi, mutta mä en nyt tästä ruudulta näe niitä muita. Ja nyt on myös näytän niistä kotipaidoista, millä mä pelaan tässä betassa nyt sitten. Ja heti tästä kiekko haltuun, ekasta vaihdosta, pyöritystä käyntiin, ei kai siinä sitten mitään. Annetaan kiekon laulaa, kun kerta se antaa mulle tota tilaa niin paljon, että no niin. Aivan. Zetterberg muuten oli kyllä positiivinen yllätys, mä en usko, että se olisi ollut niin hyvä. Mä otin sen vaan synergian takia, mutta no niin, nyt pääs sitten tuommoinen ja tolppaan tuossa. Eka erä lähestyy puoliväliään ja mä yritin tuossa itse asiassa harvoja ainoita kertoja lämärisyöttöä. Se aina silloin täällä unohtuu, mutta joskus se taas aina palaa mun silmissä muotiin. Tää Stahl yritti ängetä maali edustalle. Erä ylittänyt puolivälin ja oho, ekaa kertaa pomppii mun maalilla. Sitä olikin joutunut odottaa jo vähän sen aikaa. Ekassa pelissä oli pomppinut koko ajan käytännössä. No, nyt se ei kyllä osannut puolustaa tuota tilannetta yhtään, kun Vermette vaan pääsi tulee sieltä. Ja miten sitten seuraavasta vaihdosta? Olisiko mä seuraavasta aloituksesta jotain? Ja taas tullaan sieltä. No eihän tosta, miksi mä oikein syötin tosta, en yhtään tiedä. Lisää paikkoja. Ehkä se on tässä nyt, kun ei ole multa tainnut vielä yhtään snaippia mennä sisään. Eikä lämäreitäkään tuossa, kun tuli tota blokkia, niin se ajaa siihen, että ajattelee enemmistä syöttöpaikkaa, kun tässäkin taas päästi se helposti läpi. Mutta ei tehnyt, se oli tosiaan tyhjimmallista. Se oli eka erä. Oho. Ihan täyttä dominointia. Sinänsä mun ääni kyllä pettää, mutta ihan kohta tässä. Tossa oli hyvä puolustus, jos saatoitte nähdä. Oi, että kun menee kyllä ihan väreilyksi. Mutta joka tapauksessa saa kyllä pitkää pyöritystä aikaiseksi. Ja sitten kun se veti ekaksi tommosen, kattokaa, se ohjas se joutui sitä ekalla kerralla siitä maali edestä. Ja sitten se yrittää sitä uudesta ja sit se meni. Se yllättää se Datsyk siinä. Tuo on kyllä ihan selvä kuvio nähtävästi. Vaikka mä kuulin semmoista palautetta, että ohjausmaaleja tulisi mukamas vähemmän ja heti seuraavasta vaiheesta taas tasot. Tasoihin, niin. No sinne meni se 2-0 sitten. Ja mä voin sanoa, että tässä kahdessa ängettiin kyllä pitkään, vaikka kalastuksia tuli puolin toisin tässä. Eikä mennyt tosta, no kerrankin Jones saikin kiinni. 4.40 jäljellä. Niin, mulla oli ylivoima tässä. Mullahan ei kuulu ääniä tässä, kun mä vedän tätä jälkikommentaarina. Ja tässä toisen erän lopussa mulle kyllä tarjottiin sitä paikkaa huolella. Ekaksi tulee jäähyjä, sitten tulee 5-3. Ja en mä vaan pysty rankase siitä. Tossa toi sitominen. Siis multa otettiin yksi viime vuoden tehokkaimmista maalintekotavoista pois tota kautta, kun se tuli nää sitomiset. No vaan se uutta, hienoa, suhteessa 16. Sitoo sen pelaajan siitä. Ja sitten menee taas ylivoima pyörimiseksi. No, mähän koitan pyöriä siellä niin paljon kuin huvittaa, mutta tulosta ei syntynyt. 2-2 kahden erän jälkeen. Se vähän tasottu toi peli toisessa, mutta silti sen kahdesta maalista huolimatta, niin kyllä näyttää, että selkeätä viemistä mun osalta on ollut. Heti kolmannen erän alussa alkaa se pomppiminen sieltä. Tossa oli sen kovin paikka. Ja heti hypätään jo sitten 4.20 jäljellä kolmannesta erästä. Ei siinä oikein mitään tapahtunut. En ajatellut, että se olisi koostamisen arvoista niin sanotusti. Kun sieltä hyökkäykseen. Ja
Aivan, johtomaali, 3,5 minuuttia ennen loppua. Osasitteko odottaa tätä? Mitäs kummaa? Staali taas. Eikö se ollut taas? Asia jotain teki alun perinkin sinne. Ja enää 2 minuuttia jäljellä. Ja tämän takia mä en katkaise sitä peliä siinä kameran vaihtamiseksi. Aika lisää siitä ylivoima. Ja niinpä. Enää 5 minuuttia jäljellä ja kyllähän mä näillä terveillä ukoilla, kun synergiatkin on kaikki päällä, niin kyllähän mä nyt pidän tässä. Kun silloin mulla se yksi synergia, mistä mukamassa on vielä koko joukkue plus 2 kuntoa, niin sehän on ihan OP-synergia siis oikeesti. Plus 2 kuntoa, se on ihan älytön synergia. Ja vielä lisää kalaa tähän loppuun kyllä. Ihan ymmärrettävästi tulee pientä turhautumista siitä, eikä mene tosta. What? Totta kai sen pitää syöttää se kiekko sieltä. No, kun se kertaa antaa sitä tilanne, tehdä sitä yksi vielä. Ja näin se on Koivun Mike. Totta kai no 9 on mulle ykkössentterinä. Mitäs muuta kai siihen päättyy? Marlöö siellä kolmosparin pakki kolmosparissa. 4-2. Mitäs siitä puuttui vielä? Ja Koivun Mike ykköstähti. Mitäs muutakaan? Mitä muuta voi edes olettaa? Ja viimeiseen peliin, ja tää nyt oli tämmönen vähän kontroversial. Siellä tuli tämmönen Warlock joku vastaan. Kattokaapa tuota oikeeta yläkulmaa tuolla. Ai, että heikko. Niin, no, sen huomasi jo tässä näin, että millaista lumi saa, että tästä pelistä oli tullut. Mä koitin lähteä, mutta ei se jotenkin bugittu, jos en mä ehtinyt. Koska tässä pelissä nyt sitten se menee silleen, että heti kun kiekko tippuu jäähän, niin game is on. Ja jos lähtee, niin sitä tulee tappio. Ei ole sitä 1 minuutin sääntöä enää. Ensi vuonna, no, kun tää on beta, niin voisi sanoa, että tänä vuonna. Miten toi osu tolppaan? Tää oli, no, sit tuli se johtomaali. Voin sanoa, että tää oli kyllä, en tiiä, en osaa sanoa. Tää tuntui kyllä skilliltä, mutta ehkä se johtui siitä, että täällä oli jotain speed-testaamisen elkeitä tässä sen pelissä, kun kohta katsotaan niitä verkon suoritusnopeuksia sun muuta tässä. Eikä mene tosta. Niin tästä ei oikein saanut selvää tarkalleen siitä, että kuinka hyvä se oli oikeasti, kun tää lagitti melkein koko pelin. Se eka jatka oli hyvä, se toka jatka, se edellinen, niin se nyt ei ollut ihan niinkään. Tästä ei vaan saanut mitään tolkkua, että musta tuntui silloin, kun peli ei lagannu, no niin 2-0 jo, oikein hidastetusta filmistä se one-timerin viivasta, mutta kun tuntui silloin, kun peli ei lagannu, niin silloin mä olisin ollut niskan päällä. Kun täältä heti katsotaan tätä verkon suorituskykyä nyt sitten, ja se tommonen ero, niin tommonen ero yleensä kertoo kyllä, sanoisinpa speed-testaamista. Saatan olla väärässä, mutta sitten testattiin wave ilman waveä. Tänä vuonna ei näytä toimivan. Tai no en vielä tiedä, mutta vuoro oli vieressä toinen läpi sitten, eikä tehnyt hänkään siitä. Ja 2-0 säilyy. Eipä sitä tässä videossa tilannetta ollut aikaisemmin nähty. Ja yhteis näillä kaikilla 3 vastustajana, mitä mulla tässä oli videossa totta kai itsellänikin, niin one-timereita käytettiin huolella. Ne näköjään toimii muidenkin mielestä. Ihan se on niinku yleinen konsensus peräti. Ei mene tosta. Ja peli ylittää jo puolivälin tässä. Ja mä koitan ja koitan. Totta kai se oli hyvä puolustaa, sen mä voin kyllä sanoa. Mut hyökkäys päässä, niin oi että. Mä en muistanutkaan, että tuli tässä paikassa videon ainoa PM. Tai no en mä tiedä. Toi on tommonen junttirannari. Otetaanko semmonenkin fraasi käyttöön? No, mitäs mä nyt pääsin tästä edes sanomastakaan sitten. Jones vähän imutti nyt sitten, ei voinut oikein mitään. Ja siinä oli jo toinen erä. Ratkaisu erää, mun pitäis lähteä niinku yhden tommosen lörtsyrunnerin johdolla. Kattokaa mikä ihme. Nyt kyllä, tuossa kyllä haiskahtaa jokin. Mutta kun siis 1-3, vaikka statseista näkyy, että hyökkäys oli aika melkein tuplaten. Ja tästä 3. erä alussa Kuse vaan lagitti siitä, ei siinä vaan saa semmoista tatsia, semmoista aikajatkumon ojennusta itsensä kanssa, että siis tostakaan ei mennyt. Kyllä se sekoittaa sitä peliä, varsinkin tommosessa läpiajossa. Nää sen maalithan oli one-timereita. Ei niistä tarvii reagoida niinku siihen, että missä ajassa tapahtuu tärkalleen mitäkin niinku läpiajossa aina yleensä täytyy. Enää 7.50 jäljellä, ja mä saan taas 5-3 ylivoiman, ja tätä varten mulla on se aikalisä siellä käytettävänä, en vaihtanut sitä kamerakulmaa. Taaskaan normaalistihan tää olisi ihan normaali tilanne. Mikä tää netti oikeesti on? En taju. Mutta nyt kun on se 5-3 ylivoima, niin sitä tulosta kyllä pitää alkaa tehdä. Te varmaan olette huomannut tässä tän
pelin aikana, tai en tiedä, mutta huomaatte kyllä ainakin kohta sen, että tää jätkähän, niin se jätti sen mikin päälle tähän peliin, ja sitä tuli kyllä hauskaa kommenttia tässä hetken kuluttua, kun varmaan voitte olettaa, mitä on luvassa, kun mä pyörin, ei siitä vieläkään, mutta kyllä ylivoimalla kun on tilaa, niin ai että, kun se on kivaa pitää kiekkoa, vaikka menisikin vain tolpaan. No 5-3 loppu jo, mutta eihän se sen neljäs ajan ehdi tulla sieltä edes peliin mukaan, kun mä teen sen kavennuksen nyt sitten. Ja enää se 6 minuuttia jäljellä. Ja te saatatte jotain kommentteja kuulee sieltä. 2 minuuttia, vikat 2 minuuttia, ja sieltä lähtee mun Cam Fowleri nousuun. Syöttää Brian Littleille. Hän ei menetä kiekkoa. Koivun Mike, vasempaan laitaan. Ja herra on paikallaan. Tasoitus 1.15 jäljellä. Ja paras on kuitenkin vielä luvassa. Ääniefektit, olkaa hyvää. Сука, блядь, иди нахуй, модем, блядь, сюда, на родину, блядь, заебал. Joskus käy näin. Ja vielä olisiko vähän loppukosmetiikkaa siitä. Сука, блядь! Rankarikameraa ei näköjään ehitty vaihtaa, mutta eipä siinä mitään, että se ottaa huvikseenkin löysät pois. Nahu. Että näin. En kyllä tiedä. Lähtökohtaisesti toi pitäisi olla jotain Valko-Venäjää, mitä herra puheli tämän pelin ajan. Mutta voisi olla jotain muutakin. Ehkä se oli vaan trollina Valko-Venäjä, koska Lukasenko diktatuuri sun muuta hauskaa. Mut siinä oli tän videon pelit. Siinä oli tän videon anti. Vielä 2 videota betasta. Toinen Hutin Back Opening ja toinen ESHL. En tiedä vielä, onko se normaali jossain videolla vai jaksaako sitten kollaasi vielä. Mutta ekaksi Back Openingin. Tietysti riippuu siitä, että jos EA jatkaa tän betan pelaamisoikeutta, niin kuin ne teki viime vuonna NHL 16 ESHL betan kanssa, se voi käydä. Mutta mä teen sen kyllä aika pikaseen tahtiin sen tossa. Ja siihen pitää kerätä sitä rahaa, jotenka mä alan sitä sitten keräilemään tässä. Mutta muuten ei multa sitten tässä tältä erää gameplay pääosin aika samanlaista. No se on käytännössä sen muutoksia, mitä oli. Tuntui samanlaiselta kuin minkälaista olisi ollut tulla 13-14, en mä tiedä. Se tuntui vähän suuremmalta se 13-14. Tää oli vähän pienempi. Kyllä ne huomasi ne muutokset sieltä, kyllä sen huomaa oikeasti tässä, mutta aika nopeasti tässä pääsee takas mukaan. Niin kuin mulla kesti se tasan 1 peli, se minkä mä hävisin siinä edellisessä videossa, ja sen jälkeen voittanut kaikki siitä. Joten siitä tältä erää, ja näkemiin!